vartiointifirma räpsi salaa kuvi meist. Kainen raapi kassaan jotain todisteit. Tutkija näytti videomatskuu toru. Jatkoin matkaa, näyttö oli ohut. Ei kai sii, ei kai tässä, sen on mihkään lähtemäs. Sen on kesken jättämäs, sotkemas tai kätkemäs. Ei lapasesta lähtemäs. Pikkuhiljaa tavoitteet lippu lähemmäs. Pokemonin viimeinen formi. Studionormi, semiseko sukupolvi. Jolla natsas, pistimestä paskaks. Pajauttaa kun rastat, koko gang fucked up. On siellä mihin pallo tulee. Swagä upee, kirppari kuteet. On siellä mihin pallo tulee. Köyhä sanansa Gucciin pukee. Homma huumorilla, huuhdo huolet tuuborilla. Mieläs pyörii gilla, duuni samas firmas. Aikaisin saamussa, pitkässä illas. Molemmat voittaa, tai jää ilmaa. Jengi jumahtanut vasikselle, istu alas ykköselle. Femmat moro ohi menne. Pakko mennä, pakko saada aikaiseks. Nauhoittaa veks, ettei muutu tunkkaseks. Next, seuraava jo työ alla. Passa vasemmalla, on tiellä oikealla. Pysy teille hyvis, ettei puto korkealta. Profiili matalalla. On siellä mihin pallo tulee. Swagä upee, kirppari kuteet. On siellä mihin pallo tulee. Köyhä sanansa Gucciin pukee.